Jenna, tiedän, etteivät välimme ole koskaan olleet lämpimät. Muista kuitenkin, ettei mikään tässä elämässä tule ilmaiseksi. Joo, eiköhän tämä ollut tällä selvä. Tehdas on nyt sinun vastuusi. Maksat minulle takaisin jokaisen sentin korkoineen. Pidä varasi. Et ole ainut, joka havittelee tehtaan salaisuutta. Mitä te teette täällä? No siis, pakoja pääs sisälle sinne tehtaaseen. Nyt se kaava tänne, tai käy huonosti. Aika on lopusta. Nyt riittää. Mä en kuolla tänne teidän kanssa.